Timi Lahti. No timppa on semmonen, mitä on käytetty ja Jeppe sanoi joskus uffeksi, mutta se on vähän pidempi tarina se sitten. No urheilua nyt ainakin, että se on tosi lähellä sydäntä, että varsinkin vanhemmalla iällä niin kaikkea mahdollisia lajeja on tullut seurattua aika paljon. No lämpö, ainakin tälleen, että Suomessa on pitkät talvet ja välillä kylmää, niin lämpöä saisi olla vähän enemmän. No, terveenä pysymisestä ainakin viime kausina ja viime hetkenä, että se olisi ainakin hieno juttu. Ja olisi hieno voittaa mitali VPS:n kanssa. No harva tietää, että mä oon keräillyt jääkiekkokortteja tosi paljon nuoruudessa ja niitä löytyy vieläkin, en ole heittänyt menemään. Että niitä on monia tuhansia ja aika arvokas kokoelma. No vähän aikaa sitten tuli ostettua mulla induktioliesi, semmonen lasta tai semmonen millä putsataan sitä pintaa, niin se on ihan susi. No Seven ainakin on aika kova leffa. Tykkään siitä kovasti. No sanotaan näin, että viimeisen kirjan, minkä mä oon lukenut tässä pari viikkoa sitten, oli itse asiassa Eremenkoista, että niiden perheestä. Että se oli ihan hyvä kirja, mutta en tiedä oliko paras, mutta se nyt on ainakin viimeisin, mikä on tullut luettua. Ensimmäinen Suomen mestaruus tietenkin ja Hoikossa Schalke-peliin sen jälkeinen tunnelma, niin se oli tosi hieno. Ja sitten Vepsuojalta 2015 Jaroa vastaan kotipeli, kun tein siinä aika tärkeän maalin, niin no nyt ainakin tulee mieleen. No jos puhutaan pelaajana, niin mun täytyy sanoa, että varmaan Jari Litmanen tai Valeri Popovic, että ne oli kyllä sellaisia pelaajia, että niillä oli todella vaikea saada palloa pois. No Poutilaisen Jerry on ainakin hauska, että se on semmoinen todella hauska ihminen ihan luonnostaankin, että sen ei tarvitse niinku yrittää keksiä hirveästi juttuja, vaan se aina saa kerrottua ne hauskalla tavalla, kun se tekee sitä omaa tyyliä, niin se on hauska mies. No mun täytyy sanoa joku pastaruoka, että Italiassa tuli sen verran vietettyä aikaa, että pastoja tulee aika paljon kokkailtua. No en kuulu mihinkään kirkkoon, että aika realisti, jos näin sanotaan, että pyrin niin kuin järkipohjaisesti ajattelemaan noita juttuja. Ja se on tuolta Jyväskylästä ja Kortteliliigasta, että hiekkakentällä pelattiin siinä meidän kodin lähellä, siellä oli ensimmäisiä pelejä, niin no varmaan sieltä tai sitten Viitaniemestä, siellä oli semmoinen oikein vanha hiekkatekonurmi, niin niillä kentillä sitä aloitettiin. No ootas, mä katson tästä puhelimesta, että mitä on tullut lähetettyä. Joo, eli näkyy joukkueen WhatsApp-ryhmään pisti viestiä, että käykää allekirjoittaa, oli kansalaisaloite, että vakuutuslääkäreiden mielivaltainen valta pois. Että se oli tämmöinen viesti, että nykyään vakuutuslääkäreillä on ihan liian iso vastuu noissa tilanteissa, jossa käy huonosti, että potilaan oma lääkäri, niin sen lausunto sivuutetaan. Että näinkin ajankohtainen oli se viesti. Ja Googlessa oli semmoinen kuin Ritchie Valens, muusikko, on se. Se on viimeisimmäksi googletettu. No, aika lailla kaikkea tällä hetkellä elämäntapaa, että kyllä niinku se on melkein ensimmäisenä asiana mielessä, kun herää sängystä, että kokeilee vähän miltä jalat tuntuu, miltä kroppa tuntuu ja sitten viimeisenä kun nukahtaa, niin melkein sitä tulee ajateltua, että mitä tuli tänään tehtyä ja mitä voisi tehdä paremmin. No se on mulle kunnia asia, että se on niinku hienoa olla pelata tässä seurassa ja on aika monta vuotta jo ollut tässä mukana, niin se on ollut kivaa aikaa ja joka vuosi tai silloin kun on sopimukset ollut katkolla, niin aika hyvin ollaan niinku, löydetty yhteissävel seuran kanssa ja on ollut niinku kiva olla tässä ja etuoikeutetussa asemassa on. Skoonenkatu 10.